me sitten nuo muutkin tää? Joo. No kerääksä silloin, kun sitä silitetään? Mm. Mä oon meidän kissa kerran vaikka leikkiessä. Siellä oli ketun pesä. Ai miten niin? Oli. Mitä se sen tiedä? Mä muistan. Niin, mutta ei sitä voittaa, että onko siellä ketun pesä. Vai miten se on? Mä oon nähnyt siellä ketun. Ai kun sä oon mennyt sinne, että oon nähnyt, kun kettu on ketun päällä. Mm. Mitä se sille teit? Moikkasi. Kesälläkin varmaan tulee yksi piste.
saattaa olla yksikielinen päätös. Joo. Thank you.
Mitä? Thank you.
koko ajan tänne. Hai! On se. Nyt kun vielä jarruu. Oi, se oli upea. Joo. Ei ole kotiin.
Voit istua siihen. No en mä kyllä istukaan. Sä et näe mitään sitä. Joo. Mä voisin no ne tulee seuraavaksi. Hä? Ne tulee seuraavaksi. Mä voisin nähdä sen. Joo, odotetaan se tulee. Eiks tuo siihen ryhmään pelkkää suoraan mennä? Ei. Vai meneekö kaikki samaan rataan? Ei. Oja, voisin nähdä, mä kaadun ja istun. Saa. Kun katsoo sitä ajolinjaa. Veivasit äsken ja meinas mennä jo. Thank you.
Katso kuinka paljon kelloa. Joo, mä katon kohta. Tonne.